Moi niin. Nyt mä olen huoneen Robloxin pelaaja, pelaa Robloxin sitä maailmaa, mitä ei ole ennen pelannut. Mikäköhän maailma tää on? Mitäköhän maailma tää on? Hei, tässä on liuku näkyy. Ja täällä on jotain kiipeilyä täällä näin. Nyt mitä? Tulee jotain kanajuttuja. Ja tässä on joku vieterihemmo. Kana sataa taivaalta, haluan syödä sitä. Siellä oli jättikana. Koipi. Noniin, mitäs toi vieterihemmo tekee? Mitä se tonne järvekkä? En kyllä tiedä mitä järvekkä tarkoittaa. Hei, mitäs nyt? Tää tuli en osaa englantia, niin pitää sanoa jotain tekstiä. Tää on vammainen lattia tää pikku talos. Jee, mä sain 50 pinnaa! Kukas tunkkuus? Varmaan joku looseri. Hei, täällä on kauppa! Noniin. Tuossa on joku vieteri, tuossa on jotain, tuossa on jotain, tuossa on jotain. Tuolla on happari! Vai onks se happari? Tuolla. Hei! Oliks siellä? Mitä toi RC juttu on tai toi? Mitäs mä nyt telasin? Mitä? Hei! Täällä on kiipeilytelineitä, aina mähän sanoin sen jo. Mutta mennäänpäs kokeilemaan niitä. Hei, hauskaa rappuskiipeilyä. No vitsit. Kakka! Rappista vaikea mennä ylös. No ihan sama. Kyllä sen jotain tullaan. Pitää... Oho, mä luulen, että mä tipun. Nyt mä haluun mennä rappuseeseen. Kukaan paris menee rappuseeseen. En antaa mä. Ehkäpä joku. Kuten on yksi. Ai niin, tänään mä voisin tehdä ehkä sen kaksinpelivideon. Ehkä jos sille käy. Se on maailman paras pelaava Robloxia ja mä oon maailman huonoin pelaa Robloxia. Mitäs toikin tossa säätää? Se on ihan kakkaapää. Hei, toi talo tuhoutuu. Se tuhoutuu. Mitäs nyt? Jee, mulla on jo 150. Ei kun 100 pinnaa. Vai en mä tiedä, onks mulla 150. Ihan sama kuitenkin. Ja paljonko heitä trumpelitaitoja sit. Mä oon silti suurkentäs Robloxissa. En mä ymmärrä mitään, miksi tuo talo tuhoutuu. Täällä sitten koko ajan puhuu vaan sama tyyppi. Hei, joo, mun nimi on Jokke, mä en tässä Roblox-pelissä. Hups, ei se oo tyhmä ensimmäinen kerta kun kokeilen. Vitsi, saidas 30 ylös. Seuraavaksi mä ehkä nyt menen taas sinne kauppaan. En katso niin tarkasti kaikkea. Kyllä mä varmaan sinne kauppaan menen. Joo, kyllä mä menen kauppaan. No en mä tiedä. Hei, täältä on tuhoutu ne rappuset ylös. Johan sama kuitenkin. No niin, kun tämähän sanoin, että menen kauppaan, vaikka mä kyllä itse sen pääsin. Katsotaan mihin voisi säästää. Säästää. Hei, siellä oli hieno Pro Skateboard. Mä säästän siihen. Julmettuu. Kuka piaras? Oho. Ei kukaan piaras. Hei, Oreilu jollain yli 1000 pinnaa. Mulla on 150. Oho. 150 tai 100 en sekoittaa. Siellä on sammakko. Siellä oli sammakko. Noin. Eikö ole hyvä, kun siellä oli sammakko, kokko sammakko, joo.
Sammakko. En mä ymmärrä mitään tästä. Täällä on välillä sammakot ja välillä sataa kanaa ja välillä tippuu nyt tonneet. Ja sitten kaikki tuhoutuu. En ymmärrä mitään tästä. Servus. Ja mikäs toikin oli? Joku itsemurha. Hei, siinä oli taas se nukke. Oho, me painoin ykköstä ja sit tuli nukke. Se on mulle näki. Se on mennyt rikki. Appo tappaa sut ja sun mutsis. Ja sun mutsis. No niin. Ehdottakaa sitten sinne kommentteihin, jos tää pitää mennä YouTubeen, jos tät kattoo edes kukaan, niin ehdottakaa mitä mappia vois pelata. Hiljakilja! Mikäs toi on? Se on vissiin Star Wars jättä. Tai sit se on sun mummo. Miks ne yhdet kuolee? Sehän on ystävällinen mummi. Kaiketi. Moi! Mitä sä nyt siinä hypit ja veipaat sun loppuun? Ei, se tulee mun luokse. Oot sä mun kaveri? Mut mikskohan kaikki kuolee siihen? Lipettiin! Nyt se... Mitä? Se haihtuu. Oh yeah, I'm a magic man. No niin. Proskeittaa! Tartteen vielä selviytymisiä 2. Mä alan ymmärtää tästä, vaikka onkin maailman huonoin Robloxin pelaaja. Ai. Laulaminen on sit hauskaa. Sain vissiin laulettua jos 6 puakin. Ekasta alkuperäistä. Mitä? Taas mä tein nyt sen murhan tuolla tyhmää nukkelilla. Hitsi, mulla tuli pissat housuun. Enkä jaksa mennä vessaan. Ai niin, jos on tullut jo housuun, ei pysty enää mennä vessaan, koska ne on housut. Pitäis ostaa housut. Mut mä taidan lopettaa tän videon heti kun mä saan sen Pro Skateboardin. Koska sitten silleen, mä haluan vähän näyttää miten vedetään ollieit ja silleen, pystyyköhän tässä edes vetää ollieit. No ihan sama. Nyt tää menee vähän niinku silleen vähäksi aikaa pois tää video. Niin, nyt mä joskaan tätä kuvaamista ja silleen. Ihmettelen mikä toi on. Onkohan toi tulinen palli? Mulla jäi sitä äsken vähän lause. Kannattaa sit tsekata YouTubesta Tomppa 151 käyttäjän videoita. No hyvin. No itse vitsi en ois katsoa, mutta se itse väittää silleen. Muitaskiin ihan kakkoi. En saa puhua rumiin, koska jos äiti saa tietää, että olen laittanut video YouTubeen, kun olen laittaminen sanon paskaa. Ja ihan sama. Lalalalalalala, sirkus, lalalalalalala, sirkus, lalalalalalala. Mä menen ostaa nyt skeittilaudan. Ostan skeittilaudan ostan. No niin. Nyt saatte nähdä miten proskeitetaan tässä servussa. Ei kyllä muista yhden näitä nimeä tytty. Enkä lukee mitään. Ja näytä tässä oho vaan jos ei mitään. Mitäs hemmettiin? Hei! Oh jee. Pois eestä lähti vikkaa. Perse on siisti. Mä pois eestä silti lähti vikkaa. Jos ymmärrät mitä tarkoitan, mutta ihan sama nyt mä vedän alle, ei pitäisi siinä alle. Mä lopetan tän videon kokonaan tähän, moro!